Tää varmaan tullaan paneen sillä niin kuin ilman ääniä. Joku tullaan paneen. Sellainen pieni pätkä vaan. Mä oon kans sitä mieltä, että nyt tullaan paneen. Joo. Eikö mitä? Tää ei nyt irtoa tästä. Tää on paska. Oliko se hyvin? Mutta ei tää ainakaan auki. Tää on joku polttanut tätä lankaa. Tiedättekö mikä on se, kun spitaaliset lähtee baarilla? Ne menee irrottelemaan. Sitten, mitä ne sanoo 5 kaljan jälkeen? Nyt alkaa huuli lentää. Mitä ne sanoo baarilla jälkeen? En saa enää mitään itsestäni irti. Se oli merkki minulle, kiitos. Joo, no niin. Nyt painat. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Tää on varmaan tässä. Joo. No. Moi vaan ja tervetuloa taas yhden jännittäjien pienen scoopin pariin. Me tässä askarellaan Vaistojoutsen nokin paikkaa. En minä askartele, vaan se on mun jousi, mutta Jyri oli ystävällinen ja lupasi auttaa mua tässä. Ja tää nyt on tämmönen juttu, mitä ei nyt tähän hätää kuvata. Tää on jossain toisessa jaksossa, näytetään miten tehdään nokin paikkoja, mutta nyt jätetään se välistä. Tässä näytetään vaan miten tuhotaan niitä nokipaikkoja. Niin, se tietenkin huonolla menestyksellä. Niin. Joo, mutta tämän kertaisen jakson ajatuksena oli esitellä vähän sellaisia perusjuttuja, mitä niin kuin jokaisen jousiampuja pitää olla, jotta jousiammunta on jollain sorttia mukavaa ja onnistuvampaa hommaa. No, mistä me lähdetään liikkeelle? Mikä on sun mielestä niin kuin tärkein tarvike, mitä jousiampujalla pitää olla? Tosi hyvä kysymys. No nyt mä melkein sanoisin, että se missä kaikki muut vähemmän tärkeät tavarat kannetaan, eli kyllä toi niin kuin nuoliviini rupeaa olemaan niin kuin aika lähellä sitä. Okay. Niin kuin, Sinne saa kaikki tavarat ja sehän on täällä meillä tällainen, muun muassa tällainen. Tää on nyt tää uusi Avalonin Power. Ota kokonaan pois näytille, sillä on niin kunnossa siitä. No, vähän esittelet sitä. Mä otan tästä kanssa oman, niin saat esitellä tämänkin. Tällainen, joka tulee tonne vyötäisille. Tää on tämmönen hieno miltei painonnostajan vyöllä varustettu tapaus. Ja täällä on sitten nuolille loosterit. Ja täällä on taskuja sitten, jos jonkinlaisia. Tässä mallissa on huomattavasti enemmän kuin monessa muussa. Ja tänne on sitten mahdollista saada esimerkiksi, täällä on magneettitasku, jonne on mahdollista saada esimerkiksi evässämpylä, kyllä. Tai vaikka sormiläppä, jota vaistoammunnassa käytetään sen sortista. Ja myöskin tähtäjousiammunnassa käytetään sormiläppää ja itse asiassa kaikissa muissa paitsi taljajousiammunnassa on sormiläppä käytössä. Minkä näytäisi vähän sitä sormiläppää niin kuin tarkemmin, miltä se näyttää? Minähän voin näyttää. Eli tämä tässä on malliltaan ja merkiltään Bikeasterin Barebow Pro. Eli koska on vaistojousiläppä, niin täällä me nähdään myös nämä niin sanotut nämä viivat, jolla sitten vaistojousen jänteellä kävelijät pystyy katsomaan tavallaan otteensa ton asteikon mukaan, mitä tuolta löytyy. Eli käytännössä jos mennään alemmas, sit ammutaan, niin kun halutaan ampua samalla otteella, niin sitten voi kiivetä
samalla ankkurilla ja samalla otteella voi kiivetä jänteellä alaspäin ja tuolta katsotaan 18 metrille vaikka esimerkiksi tuosta merkki, kun taas sit 50 metrillä, niin sehän on tuolla aivan nokissa kiinni ne sormet. Ja lisäksi meikäläisellä on tämmönen vähän erikoisempi versio tämmöisestä sormilenkistä, joka tarkoitus on se, että tämä tulee ikään kuin näiden sormien väliin ja jousi tulee tuonne väliin. Ja tämän tarkoitus on pitää jousi paikallaan, jotta mä en puristaisi ampuessa. Me voidaan otetta katsoa itse asiassa tarkemmin jossain jaksossa, että miten se kannattaisi tulevassa tehdä. jaksossa. Tulevassa jaksossa. Stay tuned. Mutta no mitäs muuta sinne? Rannesuoja. Se on hirmuisen tärkeä. Tämä on semmoinen varuste, joka kyllä muistuttaa sitten puuttumisesta, jos sen on unohtanut, koska sitten jänne saattaa lävähtää ikävästi tähän käsivarteen. Terveisiä muun muassa Hannalle. Joo, Annelle. Joo. Sitten, no sulla oli nuolet niinku eteenpäin, mulla on taaksepäin. Mä ammun enemmän maastossa, mä tykkään pitää ne tuonne takaviistoon, silloin ne on, kun kulkee tuossa kulkessa, niin ne on pois tieltä. Ja tää nyt on Eastonin paketti. Ja talvella ampuu, niin mulla on sormiläpän sijaan, mulla on tämmönen. Näytä siitä. Eli se on laukaisulaite. Noista tarkempi esittely sitten myöhemmin, joskus toisessa jaksossa. Mutta tossa nyt on ensimmäinen jänne tulee sinne, jos panet sen napin alas. Tai ei kun ylös. Joo, ylöspäin. Noin, klik. Niin se menee toi hahlo kiinni tosta sieltä. Ja sitten kun sä painat uudestaan, niin kun ammutaan, niin se aukeaa ja vapauttaa sit jäntää. Onks tää vähän niinku... Se on vähän niinku liipasit jo. Niin just. Kyllä. Ja näitä on monennäköisiä kokoisia mallisia näitä laukaisulaitteita. Ja sitten mä en käytä rannella suojaa ollenkaan itse, kun ampuu taljalla. Mä pärjään ilman sitä. Mitäs muuta meillä on mukana sitten? Ampuessa. Joo, toi on semmonen hyvä tarvike olla. Tämä on jännevälimitta. Ja tällä pystytään tarkistamaan sekä jänneväliä että esimerkiksi nokin paikkoja. Tästäkin tulee sitten käyttö. Niin, kuinka sitä käytetään. Kyllä. Juu, kyllä. Mutta jokaisella jousiampujalla on tällainen. Joo. Tämä hyvä on olla. Toi on niinku, ei ehkä ensimmäiseen ostoskoriin, mutta sitten kun oma jousen ostaa, niin sitten siihen ostoskoriin. Kyllä. Joo, eka ostoskori, kun jos aloitatte ammunnan esimerkiksi seurojen vehkeellä, niin oma sormiläppä ja tuo rannesuoja on kiva olla. Kyllä. Että ne sitten mukautuu ampujan mukaan. Ja laukaisulaitteessa on taas se, että niitä on niinku just niin paljon kuin on makujakin. Noit löytyy, ainakin rannesuojia löytyy kaikissa sateenkaaren väreissä. Niitä saa mustana ja punaisena ja keltaisena. Ja niitä on tommosia, onko sun umpimallinen vai toi rannesuoja? Se on, sulla on semmonen pian kapea. Juu. Niitä on leveämpänä ja umpinaisena ja nahkasena. Ja sitten on semmoista hihamallia, mikä puetaan päälle. Tulee se on niinku koko matkalle. Ja niitä löytyy kaikenlaista ja sitten sitä hiljalleen niin kuin testatessa niin löytää omansa. Joo, tai näkee muilla ja sitten tulee sitä mieltä, että hei, tämmöisen mäkin on aina tarvinnut ja sitten semmonen tulee hommattua just. Onkohan se maailmankaikkeuden yksi vahvimmista voimista myös se kateus? Jollain näkee jonkun hienomman, niin pitäähän semmonen saada. Sitten muita juttuja, mitä on hyvä olla mukana. Mennään tuonne viinin varustelun puolelle, eli tämmönen nuolen ulosvedin. Siinä on yksi esimerkki, se nyt vähän loppuun ammuttu jo. Se on toinen on tuolla viinissä. Joo, eli sitten kun nuoli jämähtää taustaan sillä tavalla, että sitä ei oikein niin kuin ystävällismielisesti meinaa saada tuota taulusta tai taustasta irti, niin täällä on tämmönen, niin kuin huomaatte, niin tämmönen hahlo ja se laitetaan tohon näin, tarrataan tällä ikään kuin nuolesta kiinni ja puristetaan ja sitten kun vetää, niin kuule semmonen ote, että varmasti lähtee. Saa paljon paremmin voimaa siihen, ei tarvitse pelätä, että se lipee se nuoli käsistä.
Kyllä, koska jos nuoli lipee nuolta ulos vetäessä, niin se on myöskin vaarallista sitten muille taululla olijoille. Joo. Ja jos se on jostain sattuneesta syystä mennyt rikki, niin siinä on vaarana myöskin se, että saa sitä hiilikuitutikkuja käsiinsä. Kyllä, se tekee kipiä. Joo, mitäs muuta meillä on? No, yleensä mä ajattelen, että aika monessa nuoliviinissä niin löytyy sitten tavallaan kisaa varten varsinkin, niin löytyy varaosia. Joo. Eli nokkeja. Mm-hmm. Nokki on tämä osa nuolesta, joka tulee jänteeseen kiinni. Ja tämähän on tämmönen, esimerkiksi pinninokki on tämmönen irrotettava malli. Näitä kannattaa aina olla, koska sitten kun ampuu oikein tarkasti ja hyvin, mitä ainakaan minä en ole koskaan vielä tehnyt elämäni aikana, mutta joku päivä ehkä. Mä muistaakseni mulla on yksi kuva, missä on ammuttu nokki halki. Joo. Täytyy panna tähän kohtaan. Mäkin oon ampunut itse asiassa Iitin sisäkisoissa, niin mä ammuin ensimmäisellä sarjalla, niin mä ammuin Robin Hoodin. Eli 20 niin kuin toisen nuolen sisään. Ja siinä meni kyllä nokki rikki, mutta siinä meni kyllä koko nuolikin rikki. Että se melkein voisi itse asiassa sanoa, että kyllä varanuolia pitää myös aina olla mukana. Joo, sillä että jos 6 nuolen sarjoja ammutaan, niin mulla on 7 aina matkassa. Joo. Ja sekin on vähän reunalla menemistä, että niin kyllä niitä kannattaa olla koko setti tusinan verran. Niin, reissussa mukana kun lähtee radalle. Kyllä. Kerrallaan Viinissä on Ja siinä on vielä se, että kaikkien nuolten pitää kisoissa olla sit samannäköisiä ja samat sulat ja samat merkit ja kyllä. Yms. Mutta tuomarit kertoo niissä ja seurakaverit sitten. Kyllä. No. Sitten mulla on laskuri. Niin, kun harjoittelee jotenkin, tai koittaa harjoitella vähänkään ajatuksella, niin sitä voi naksuttaa. Se on siis tämmönen nyt jos mä naksutan, niin. Naksuta vaan. Pakoputkikaupasta saa tommosia laskureita. Eli siitä pystyy seuraamaan vähän, että kuinka monta nuolta on tänään ammuttu. Jo. Niin, ja laskuri laskee ja joo, se on itse muistella. Just näin. Ja sitten jos joku ajattelee, että miksi nuolimäärän seuraaminen on tärkeää, niin kyllä se on, koska sitä on jotkut viisaammat tutkinut, että niitä nuolimääriä, ammuttujen nuolien määriä pitäisi olla, ne pitäisi olla niin kuin kohtuullisen isot ja kohtuullisen säännölliset, että voi mitata sitten sitä kehitystä. Joo. Tapahtuu. Eli sopivasti pitää ampua, eli liian vähän, mutta ei myöskään liikaa. Se on just näin. Joo. Ja kyllä kroppa kertoo sit, kun on ammuttu liikaa. Joo. Pyyhe on mulla kans mukana. Saa pyyhkiä nenää ja kämmeniä ja tähtäimiä ja jousta ja mitä nyt sattuu tarviimaan. Varsinkin näin ulkona ampuessa, niin hiki voi tulla. Joo. Ja sitten Arthur Dent sanoi Linnunradan käsikirjan liftareissa, että pitää olla pyyhe mukana. Se on totta. Joo. Se on ehkä niinku tai oliko Ford Prefect? Ford Prefect, niin oli. Vai oliko se itse Linnunradan käsikirjassa? Niin, Ford Prefect varmaan siteerasi Linnunradan käsikirjaa. Kyllä. Joo. Et tämmönen oli meillä nyt niinku tää Watch Your Gear-jakso. Nämä on sitten jokaisella myöskin se, että niin kaikilla on omia, mitä nyt kukin tykkää. Meillä ei ole samanlaisia, vaan meillä on suunnilleen samat, mutta ei kuitenkaan samat. Pistä kommentteihin, mitä sulla on. Joo, mitä sun viinistä löytyy. Niin. Joo, onko jotain erikoisempaa tai muuta tarviketta tavaraa, että mitä sä käytät messissä, mikä on hyvä? Joo, ja sitten meillä eniten ja oikeastaan ainoana kommentoineelle nakkikassille semmoisia terveisiä, että kun kysytään, että mitä sulla on viinissä, niin ei kysytä, että kuinka monta volttia. Ei tässä kohtaa se ei tarkoita sitä. Niin. Paitsi, että Eastonin Backmuuli todennäköisesti imee 3 bissiä. Ja nyt kun Jyri sanoo todennäköisesti, niin hänhän on ihan varmasti sen myös testannut. En vielä. Älä vaan. Hei, ei muuta kuin tutuille terveisiä ja seuraavan pätkän pari. Moro. Moro.